Sä olet ensimmäinen putousnäyttelijä, jolla on etnistä taustaa ja musta on hienoa ollut katsoa ja vähän oli ehkä odotettavissakin, että myöskin näissä ketseissä mm tullaan näkemään äh, niin kuin aiheen tiimoilta vitsailua. Kyllä. On vaan kiinnostavaa, että onko tämä lähtenyt susta vai onko käsikirjoittaja tiimi ollut heti silleen, että no niin, nythän nämä rotuasiat otetaan välittömästi niin mukaan, koska, koska, nyt siihen on tietyllä tavalla sun myötä lupa. Oletko mm -hmm. ollut, ootsä ollut tässä niin kuin aktiivisena tekijänä, että hei nyt, nyt ihan oikeasti me voidaan vääntää näistä asioista vitsejä, mistä normaalisti ei hirveästi vitsailla? Tuo on hyvä kysymys. Mä en usko, että se on ollut Noista välttämättä suoraan kumpikaan. Mä en ole siis ehdottanut, että hei, tehdään ihoväristä vitsejä. Mä en usko, että käsikirjoittajat olisivat, että yes, nyt otetaan naftaliinista kaikki ne vuosien <coughs> äh, niin kuin, <coughs> ihovärivitsit, mitä Aku hirvinen ei saanut tehdä. <tos> <tos> että se on enemmänkin sitä, että <tos> tuota, <tos> me ollaan niin kuin, ennen näitä mitään sketsien kirjoittamista paljon niin kuin, oltu tekemisissä myös käsikirjoittajatiimin tiimin kanssa. Ja ehkä mulla, itse, mulla on niin semmoinen itseironinen huumorintaju. Mä teen itse siitä paljon vitsiä silleen, niin kuin, lavojen ja telkkarin ulkopuolella puolella, että mä uskon, että ehkä siinä ollaan huomattu, että hei, tätähän voi hyödyntää ja tämä on mm. niin kuin mulle siis ihan ok. Ja toi on myöskin, ehkä katsojana, kun tätä on analysoinut tätä näkemäänsä, niin on huomannut, että eh, siitä tulee asia, jolle saa nauraa, mm. kun sä itse Sanoit sille tavallaan niin kuin, luvan siinä niin, niin, no siis sanotaanko, mm. että, että tabut on tehty rikottaviksi ja on paljon asioita, jotka tässä maailmassa tuntuu siltä että saako niille edes nauraa. Ja mun mielestä niin kuin, ei ole kovin monta aihetta, mille en nauraisi. Ja, ja semmoinen niin itsensä liian vakavasti ottaminen on tässä maailmassa ehkä se kaikista jotenkin raskain asia ja se, mikä estää meitä löytämästä toisiamme, niin mikä minä olen sanomaan, että tämmöisille asioille ei saisi nauraa. Miten tuore Miss Helsinki on saanut aivan siis kohtuutonta kuraa ihonvärinsä takia? Nyt putouksen kautta sulle tulee julkisuus mukaan, niin kuin koko kansan myötä. Niin mi, onko sulle tullut minkälaista palautetta ihonväristä? No, siitä ei tullut minkäänlaista. Et Loistavaa. Kai, Ollaanko me vihdoin siinä tilanteessa? Eikö Oikeasti, tämä on mun mielestä myös semmoinen, että, että siitä se voidaan myös tälleen Öö, niin kuin todeta, että jos mä en ole saanut siitä mitään lokaa, niin tää on ihan ok. Ja tota, mä en käy noita keskustelupalstoja lukemassa, se on ihan fakta. Mä en käy kommentteja katsomassa, että mitä ihmiset sille kirjoittaa sitten, mutta kaikki, minkä minun korvin asti on päätynyt, on ollut vaan kehuvaa, kannustavaa ja tsemppaa.